Loppuottelijat ovat, the finalists are Leong Jun Hao, Malaysia, Malaysia. Yeah, and Cheam Jun Wei, Malaysia, Malaysia. Ottelun tuomitsee, the match is umpired by Michael Kutz, Saksa, Germany. Syöttötuomarina service judge Daniel Wolf, Itävalta, Austria. Hello, nice to meet you. Hello. Okay, you want number or eagle? Eagle? Then you have the number. Eagle, you want the service? Service? This side? Yeah. Miesten kaksi peli eteni tänä vuonna sikäli erikoisesti, että edes puolivälieriin ei päässyt yksikään sijoitettu pelaaja. Tosin moni sijoitettu pelaaja jää viime hetkellä pois. Leong Jun Hao, joka tässä sinisessä paidassa ilmoitti hetken miettimisen jälkeen olevansa 18, arveli ensin olevansa 19, mutta päätyi sitten 18. Hän on nuorten MM-hopeamitalisti ja tänä vuonna ollut kahdesti tämän Suomen kisan vastaavan kilpailun loppuottelussa, mutta hävinnyt molemmat, toinen Taimaassa, toinen Malesiassa. Ja Itävallan avoimissa hän oli neljän parhaan joukossa tänä kevään kotoisin Kuolan Lumpurista. Vastustaja Cheam Jun Wei, joka eilen pudotti Eetu Heinon välierässä. Suomen 21-15 on maailmanlistalla tällä hetkellä 103. Aika lähellä hän tarttuu vastustaja 96. Cheam oli loppuottelijana Itävallan avoimessa tänä vuonna, mutta hävisi. Osoittaa maan tasoa, että siellä 103 hän on 11 maan rakkauksessa. Cheamia ovat eräät suomalaisasiantuntijat pitäneet tämän kilpailun suurena voittaja suosittuna. And on my left, Leong Jun Hao, Malaysia. Cheam Jun Wei to serve, love all, play. One love.
Service over. 1-1. Over 2-2. Service over, 3-3. Over 5-5. Service over, 6-6. Service over, 7-6. Seven all.
is over. 8-7. Seven. Over 8-10. Play. Is over. 9-12. Serve is over, 13-10.
Thank you. Team 10. Service over, 11-17. Is over. 18-12. Game point, 12. First game won by Cheam Chun Wei, 21-12. You remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you, so sorry.
Nyt kun peli käynnistyy, kiinnittäkääpä huomiota pienen tekniseen erikoisuuteen tai nykytyyliin. Kumpikin pelaaja pitää mainasta kiinni hyvin korkealta, noin tuuman verran nuppia näkyvissä tuota käden takaa. Second game, love all, play. Service over, 2-3. Service over, 4-3. Over, 7-5.
Service over. 6-7. Seven. Service over, 9-all. Interval. Play.
Taulu on. Service over, 10-13. Service over, 11-14. You've got to touch also with the racket. Huh? Also with the racket. First the shuttle, then the racket. Quick. Okay.
over, 16-15. Service over, 16-18. Service over, 17-20. Leong Jun Hao, 21-17, one game all.
Service over. One. Love. Service over. 2-3. Service over, 4-3. Service over, 4-7. Thank you.
9-4. Leon. Service over. 5-10. Seven, play.
vote. Service over, 10-12. Service over, 14-all. Play.
15-14. Team 16 play. Team 18. Thank you.
1917. Match point, 17. Service over, 18-20. Service over, 21-20. Quick. Thank you.
Ja voittaja, Finnish Open champion, Leong Jun Hao, Malesia. Tässä pienen teknisen taun jälkeen käynnistyy sitten seuraava.